Mustan metsälammen syvyydessä eli tyttärensä kerralla vanha lammen emäntä. Lammen neiti oli kaunis ja ihana. Suloisempaa olentoa ei saata ajatellakaan. Hänen pitkät keltaiset kiharansa ulottuivat aina kantapäihin. Silmät olivat syvintä metsälampea tummemmat, iho valkea kuin lumpeen kukka. Illoin, kun aurinko laski metsäkukkuloiden taa ja pikkulinnut visersivät tuutulaulua poikasilleen, lammen neiti kohosi veden pinnalle. Kevyesti hän ui rannalle ja kiipesi mättäälle istumaan, loiskutti vettä valkoisilla jaloillaan ja kuunteli metsän huminaa. Mutta jos metsästä sattui risahdus kuulumaan, heti syöksyi lammenneiti veteen ja sukelsi alas kotiinsa. Siellä hänen äitinsä hoiteli kukkatarhassaan pitkäkaulaisia lumpeen kukkia, jotka kohottivat ihanat päänsä lammen pinnalle. Kun metsästä kuului iloisia lapsen ääniä ja heleätä naurua, silloin lammen neiti piiloutui vesiruohojen taa ja tirkisti piilopaikastaan ihmislapsia. Olisipa hän itsekin mielellään juoksennellut viheriäin puitten alla tai kukkaniityllä 1000 vertaa mieluummin hän olisi ollut ketteräjalkainen lapsukainen kuin uiskenteleva lammen neiti. Kamarimusiikillinen fantasia, Meren kuningatar ja hänen poikansa.